Joo, mä tässä oikein lepposaa keskiviikkoillan kähmyrää. Joo, eli mukavasti on mennyt. Ilta on mennyt, tai keskiviikko on mennyt sillä mukavasti. Nyt tuli tääkin katottua pingviini. Eli tää tuli katottua. Eli Madagaskarin pingviinit on sitten katottu. Ja Blu-ray. Mitäs mä sanoisin elokuvasta? Hyvin toteutettu. Mä kattelin sen suomeksi puhuttuna. Puhumme myös suomea, niin katsoin sen suomeksi puhuttuna. Ei ollut niin, mun mielestä niin perseestä suomeksi puhuttuna, kun yleensä nämä on aika perseestä suomeksi puhuttuna. Englanniksi se suomenkielinen tekstissä on 5/5, mutta tää oli ainakin sen 4/5, ja leffa on 5/5, on leffa, mutta suomeksi puhuttuna mä annan tälle 4/5, tälle Madagaskarin pingviinit. Nyt sekin on katsottu, kun mä ajattelin, kun sitä on mainostettu niin pitkään, että pitäisikö toi katsoa, kun mä oon sitä jo monta päivää mainoksia YouTubessa nähnyt, kun on kattelut eri tubettajia, niin siellä on tullut mainokset väliin, että tulee toi Madagaskarin pingviini tulee. Niin nyt se löytyy levyhyllystä ja se on katsottu. Leffa oli 5/5. Tykkäsin kyllä. Joo. Kyllä tykkäsin siitä. Ihan kyllä. Nyt sekin on sitä katsottu ja sitten on aloitettu pelaan tätä. Tätä on palattu jonkun matkaa, tätä Resident Evil 6. On loistava peli. On erittäin hyvä peli. Tykkään siitä. Ja sitten pelasin tätäkin vähän matkaa eteenpäin taas tätäkin. Heavy Rain. Pelasin sitäkin eteenpäin. Muita en ole vielä pelannut ja nyt ei tiedä, noista lätkistä mä en tiedä sitten, että tuleeko niitä pelattua niin hirveästi. Kun itselle löytyy NHL 14, niin sitä ehkä tulee pelattua eniten, enemmän kuin noita 11 ja 13. Niin. Tämmöstä. Täältä pitäisi vähän siivota. Täällä on kauhea pommi. Täällä pitäisi tiskata. Varmaan pitää huomenna ottaa se, kun pääsee kotiin jo 2:lta, pääsee 2:n jälkeen kotiin, niin pitää ottaa itteni niskasta kiinni ja rupea tiskaamaan. Kun menen 10:een, torstaina menen 10:een ja pääsen 2:lta, niin sitten 2:n jälkeen, kun kotiin pääsee, niin sitten on tiskiaika. Sitten tullaan kotiin tiskaamaan. Näin. Huomenna on tiskipäivä ja tämmöstä. Varmaan on ehkä imurointiakin olisi luvassa, että tääkin pitäisi taas imuroida, kun on ruokia ja lattiat täynnä. Ja tämmöstä. On taas tiskejä niin perkeleesti, että tällaista. Kyllä siinä jonkun aikaa saa taas tiskailla, kun syöntiä on ollut siihen malliin, kun nähdään, että on paskasta astiaa siihen malliin, että kyllä saa tiskailla tuossa jonkun verran. Ei tässä sen kummempaa. Tää on tää, niin kun keskiviikko mennyt 5/5. Ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Ja tossa on toi remontti menossa. Tai toi. Siinä ne on tehnyt tommosta nytte. Joo, ei muuta kuin kaikille vaan hyvää keskiviikon iltaa vielä ja varmaan ehkä ajattelin, että jos vielä hetken pelais hetken ja lähti sitten nukkumaan tossa ja tommosta. Joo, ei se sen kummempaa. Huomenna tiskataan ja tällaista ja katsellaan mitä se torstai tuo tullessaan. Ei muuta kuin oikein lepposaa keskiviikkoa kaikille ja pelailkaa ja nauttikaa elämästä ja tällaista. Niin minäkin meinaan nauttia tästä. Tällaista. Ei tässä sen ihmeempää. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.